Kuulkaas, mikä tää tämmönen juttu on nyt, että mä kannan nykyään aina kaikkialla juompulloa mukanani. No okei, ainakin se nyt on kyllä ollut, että aina kun mä tälleen äänitän tää podcastia, niin tässä mulla on juompullo, koska mä huomaan, että kun mä tälleen itekseni puhun putkee tässä pitkän pätkän, niin tää on oikeesti ihan hyödyllinen, että mulla on tästä juompullo, niin ihan kuiva. Mutta nyt mä myös joka päivä kannan juomapulloa mukanani koulussa, ja siis se on ihan sika hyvä. Mä oikeesti käytän sitä niinku, otan aina joka tilanteessa semmoisen pikkuhörpyn, ja se on myös vähän semmonen niinku tuki, että jos mä vaikka menen jonnekin, mä en oikein niinku tiedä, että mä tiedän, että mun täytyy nyt näyttää tärkeältä ja tehdä jotain, mutta mä en oikein tiedä mitä. Niin sit mä otan sen mun juomapullon siitä ja otan siitä hörpyn, niin se näyttää siltä, että mä teen jotain järkevää. Ja se on mulle vähän niinku semmonen, tiedättekö te, turva. Että jos mä en tiedä mitä mä teen, niin no, mä vaan vaikka juon nyt tästä juomapullosta vettä. Ja nykyään mä kannan aina sitä mun mukana koulussa. Ja tämmöisestä kuitenkin niinku suht isosta pullosta, niin multa menee varmaan puolet päivän aikana. Ja nyt mä vaan niinku mietin, että miten mä nyt ennen oon pärjännyt ilman tätä juompulloa. Et nyt mä oon tässä alkanut niinku, tässä kun mulla yläkoulu alkoi, niin nyt mä oon alkanut käyttämään tai ottamaan joka päivä aina aamulla juomapullon. Ja siis tämähän on ihan sika hyvä, että ennen mun saattoi olla, no liikkapäivinä saattoi olla välillä silloin. Ja sit niinku muutaman kerran saattoi olla joskus muulloin. Mutta en mä yleensä saattanut. Ja nyt mä vaan niinku mietin, että hyvänen aika, mullakin oli kuitenkin 5 tunnin koulupäivät aina. Niin miten mä niinku kestän 5 tuntia silleen, että mä juon pari lasillista vettä ruokailussa. Nyt vaan sitten, kun mä oon onnistunut itselleni tekemään tämmöisen vesiriippuvuuden, niin se sitten onkin, kun mä joku päivä unohdan tai juomapullon kotiin. Ja sitten mä joudun pärjäämään ilman tätä. Ja sit mä oon koko päivän ihan kuolemaisillani, kun mä aina meinaan ottaa juomapullon sieltä ja mä oon, että ei, mulla ei oo vieläkään vettä. Tervetuloa kuuntelemaan Uranusta. Hei, viime kerrallani mä koko jakson vähän höpötinkin kaikkea nyt yläkouluaiheesta ja mä ajattelin, että tässä nyt ainakin tää alkujakso voitaisiin vielä vähän jatkaa tällä aiheella, koska mulla tästä kyllä vielä riittäisi näin kerrottavaa teille, niin voidaan pitää se nyt ainakin tässä alkujaksosta vielä vähän teemana ja jatkaen sitä viime jaksoa. Ja mä haluan tähän alkuun nyt antaa ihan tämmöisen siis pienen niinku yleisarvosanan yläkoululle. Mun mielestä tää on ollut ihan tosi taisi jo viime jaksossakin sanoa jotain tämän suuntaista, mutta mun mielestä yläkoulu on ollut nyt kyllä siis kokonaisuudessaan tosi mukavaa. Toki mähän on siis nyt ollut vasta vähän reilu kuukauden, mutta on sekin nyt jotain. Ja kuitenkin silleen niin kuin pääpiirteittäin, niin kyllä tää nyt alkaa silleen aika paljon tässä selkiytyä ja jotenkin. Kuitenkin tässä on jotenkin semmonen niin kuin tietty, tiedättekö, ehkä semmonen niin kuin vapaus, että mä koulupäivän aikana, niin mulla on jokaisen oppitunnin välissä välitunti, milloin mä voin käytännössä melkein tehdä mitä haluun. Välillä meillä on 2 eri paikassa koulua, niin kuin mä oonkin tainnut jo puhua, niin sit välillä täytyy siinä välillä tehdä siirtymä. Sitten meillä on koulussa itse aamupala ja välipala, mitä saa käydä syömässä siellä. Mulla ei ole semmoista, niinku, kun kuitenkin alakoulussa oli vielä niinku jotenkin selkeästi paljon ohjatumpaa. Ja tää on ehkä semmoinen asia, mikä ehkä tietyllä tavalla yllätyin, että se onkin näin tavallaan, niin kun mä jotenkin ajattelen, että no eihän se nyt varmaan oikeesti ole niin iso se ero, niin kyllä tämän tässä silleen niin huomaa tässä arjessa, että onhan siinä paljon semmoinen vapaampi fiilis, että itsenäisesti välitunneilla täytyy löytää seuraavan luokan luokse siinä välissä, mihin sen ajan kuluttaa. Just mäkin viime kerralla kerroin, että Välkällä esimerkiksi menin sinne meidän koulun kirjastoon tekemään läksyjä. Niin tämmönen niinku yleinen tavallaan vapaus on ollut mun mielestä yläkoulussa ihan mahtavaa. Ja se antaa tosi paljon lisää. Mutta sitten tähän toinen asia, mikä on nyt ollut. Niin kun mä oon siirtynyt kouluun nytten isompaa paikkaa ja lähemmäs esimerkiksi kauppoja. Ja tässähän nyt on tämmönen, että kun aluksi mä oon asunut silleen, että meidän lähellä on jo ollut kauppoja, mutta mä oon ollut vielä aika pieni, niin mä en oo ite mennyt niihin. Ja nyt mä oon asunut varmaan, venatkaas,
Okei, mä oon lumaluokalla, pitäisi osata laskea ehkä 8 vuotta. Silleen niinku aika syrjässä, että kauppa ei oo silleen niinku tästä, että no hei, et mäpäs käväsen nopeasti kävellen tossa kaupassa. Eikä silleen niinku myöskään, että pyörälläkin semmonen, että käy kaupassa, niin alkaa olla jo ihan mitähän se on, joku yli tunnin reissu. Että tavallaan se ei oo silleen niinku ihan tossa minuutin matkan päässä. Niin nytte, kun mä oon koulussa tommosessa paikassa, että mä vielä joudun niinku odotella bussia, niin mullahan on nyt tullut, tai kun mä kesällä sain lahjaksi semmosen 10 € lahjakortin siihen läheiseen meidän koulun lähellä olevaa kauppaa, niin nythän se on niinku aika lailla käytetty jo se 10. Ja tästä mä voin laskea, että jos mulla on niinku mennyt kuukausi siihen, että mä oon käyttänyt sen 10, niin tää tahti ei oo silleen kauhean lupaava. Et mä oon aina niinku käynyt ostamassa sieltä jotain, ja onhan se myös ollut semmoista tavalla, että nyt kun on tää lahjakortti, et en mä usko, että jos tää olisi niinku omista rahoista kaikki mennyt, niin en mä varmasti olisi yhtä paljon käyttänyt. Mutta sit toinen myös, meillä on esimerkiksi meidän ruokalassa niin tämmönen pieni niinku välipala-automaatti, minne kolikoilla maksetaan vaan, ja siellä on jotain tyyliä, jotain sämpylöitä ja jotain proteiinijuomahommia, jotain pillimehuja ja hedelmiä, mut niitä mä en yleensä osta, tai no en oo ostanut, vaan siellä on pelkästään yksi semmonen tuote. Siellä on semmosia mokkapaloja, mitkä on usein vielä aika ison kokoisia, tai semmosia niinku aika ison kokoisia, kun ne on jossain määrin itse tehtyjä siellä, niin sit kun ne leikataankin itse, niin sit ne on aika isoja. Ja se maksaa 90 senttiä semmonen iso mokkapala. Ja voitte kuvitella, kun mä rämppään siellä ruokalassa, niin ai että kun mä näen sen siellä, niin mun tekee aina vähän mieli, ja ne loppuu aina silleen jossain kohtaa päivää, että saattaa olla, että niitä ei enää vaikka mun ruokailun aikana, mikä on aika aikaisin jo. Tai sitten usein on silleen vaikka, että niitä ei oo enää, tai viimeiset menee siinä kohtaa, kun siellä saa käydä syömässä välipalan, mikä on niin kuin, venatkaas nyt se on sit niin kuin 2 jälkeen, milloin siellä saa käydä, niin silloin ne on yleensä jo loppu siitä. Niin siis tiedättekö, se, että sä kävelet siitä sen ohi, ja se on tiedäksä vaan niinku, että mä nyt laitan pari tämmöstä metallinpalasta tonne mun lompakossa, ja tää ei tavallaan, kun mun lompakossa on kuitenkin aika paljon kolikoita, mä en oo niin rikas, että mulla olisi seteleitä, niin sit mulla on siellä kolikoita. Ja sit kuulkaa tavallaan se, että eihän tästä, kun mä otan 90 senttiä, tästä 3 tämmöstä pikkukolikkoa laitan tonne, niin eihän se mulle tunnu missään. Että mä vaan niinku, että helposti menee, tavallaan kun se ei merkkaa mulle mitään. Mut sillä mä saan nyt tähän hetkeen sen herkullisen mokkapalan. Ja sit sama mä oon kyllä myös huomannut, nyt kun mulla on ollut se niinku, lahjakortti. Mulla ei ennen ole ollut korttia, siis ei ole vieläkään korttia, niin kuin pankkikorttia, mutta se lahjakortti. Niin se, että tosiaan, kun mä luen sen siihen koneeseen, niin mä vaan vedän sen sieltä. Edelleen mulla on se kortti mun kädessä, mutta mulla onkin yhtäkkiä siinä kädessä myös jotain muuta. Niin kun tavallaan just se, että kun siinä ei koko ajan lue sitä lukua. Että kyllä mä sitä aina katon, kun sieltä tulee se kuitti ja sitten sen mukana tulee joku, että lahjakortista on jäljellä vielä 5,67 €. Niin kyllä mä sitten yleensä ainakin jossain kohtaa katon, että mikä se summa nyt onkaan, että missä mennään. Mut ei se niinku tunnu missään. Mä vaan luen sen siihen ja piip, piip, piip. Se oli siinä. Et vaikka mä oon nyt huomannut myös sen, että samalla tavalla kyllä en mä tiedä, niinku, että onks mulla niin iso ero, kun mä oon niitä mokkapaloja sieltä, niin mä oon ostanut ehkä 2 tai 3 kertaa. Niin sekin on tavallaan ihan samalla tavalla, että en mä tiedä, onks mulla jotenkin, että se kortti olisi niin paljon niinku tavallaan, että se olisi vaan vielä paljon enemmän tyhjästä, vaan kyllä mun mielestä ne kummatkin on vaan silleen, että ne katoo silleen tyhjästä. Et sitten esimerkiksi oli, kun mun lahjakortilla on nyt jäljellä yli joku 1,44 ehkä, jos mä oon ihan oikeassa. Ja sitten viime viikolla mä katsoin, että tässä olisi joku suklaapatukka, mikä maksaisi 1,56. Ja mä olin, että hitsi. Että nyt mä kyllä jo eilen halusin että kyllä mä nyt ostan sen tänään. Niin sen mä esimerkiksi maksoin, niin kun sit kun mulla oli
vitosen seteli, mä en ruvannut kaivamaan kolikoita ja laskemaan, että missä se nyt on, niin sen huomas niinku, että hetkinen, että mulla on täällä silleen niinku 4 seteliä ja nyt yksi näistä katoski. Niin se oli kyllä antaa jo se vitosen seteli siihen kassalle, niin siinä huomas. Kun se konkreettisesti oli niinku semmonen seteli ihan, niin siinä sen huomasi, että ai vitsi, kyllä nyt pikkasen kirpas. Mut just se, että kun ei ole niinku yhtään tottunut siihen, toisaalta mä sanoisin, että ihan hyvä, että mulla ei ole niinku näinä elämäni ensimmäisinä vuosina nyt ollut niinku lähellä kauppaa, missä mä olisin voinut käydä tuflaamassa kaiken mun rahan. Että mä oon tavallaan kuitenkin vähän niinku oppinut siihen, että niinku jos mä ostan jotain, niin sit se on aina semmonen vähän isompi ostos. Että mä en just semmoista niinku, että no ostanpa nyt tosta vähän karkkia ja ostanpa nyt tän yhden patukan tai tän yhden pullan, mikä tässä kaupassa on. Niin mulle ei oo tullut tommosta. Mikä tavallaan myös helpottaa, että mä nyt edelleen niinku ymmärrän tavallaan kuitenkin sen, että nyt kun se lahjakortti alkaa olla käytetty, niin tavallaan nyt mun täytyy olla silleen, että hei, että Niklas nyt vähän niinku ryhtiliikettä tähän. Koska niihin hupenee oikeesti just sillä tässä niinku, mä oon nyt ollut tässä suunnilleen just sen kuukauden, ja mä oon kuluttanut jo yli 10 euroa. Että vähän niinku silleen, että hei, että nyt täytyisi niinku taas muistaa se, että oikeesti se aika nopeasti niinku tulee, jos ei pidä siitä tosi tarkkana. Että pitää niinku tosi tarkasti sitä, että hetkinen, että oikeastaan nyt jos mä ostan tän, niin mä saatan kuitenkin sit ostaa niinku ylihuomenna tai 3 päivän päästä jo tän. Että kannattaako mun kuitenkaan tehdä tätä? Niin siitä mä oon ihan tyytyväinen, että mulla on tavallaan tullut tommonen, kun mä oon kasvanut sen verran syrjässä. Ja nyt mä alinkin, kun mä puhuin teille viimeksi, että mä lähden syyslomalla sinne Portugaliin, ja mitä siihen nyt on? No, nyt kun mä äänitän tätä harvinaisen ajoissa itse asiassa tällä hetkellä. Nyt kun tää tulee perjantaina, niin mä äänitän tätä jo edellisen viikon maanantaina, heti tähän edellisen jakson perään. Niin tässä kohtaa siihen on venää joku 6-7 viikkoa. 7-8, suunnilleen 7 viikkoa tyyli mun syyslomaan. Niin nyt mä pohdiskelin. Eilen kun... Eikö venaa? Siis hei, tyypit, anteeksi, nyt onkin tiistai, kun mä äänitän tätä. Totta tosiaan, tiistai. Niin eilen oli maanantai, ja eilen mä pohdiskelin, kun mun olisi ihan hirveästi tehnyt mieli mennä kauppaan ostamaan herkkua. Mut sit mä järkeilin näin, että toisaalta, jos mä en osta mitään ennen kuin mä lähden sinne Portugaliin, niin mulla tässä niinku säästyy aika paljon rahaa itse asiassa. Et sittenhän mä voin siellä Portugalissa käyttää sitä rahaa enemmän. Ja nyt mä olin silleen, niinku, että saisinko mä pidettyä itselläni mitenkään tämmöstä, että mä en osta mitään omalla rahalla ennen sitä Portugalia. Ja nyt omalla rahalla tarkoittaa sitä, että mulla on pari semmoista just lahjakortin loppua, niin jos mä sattuisin käyttämään ne, niin se on ihan ok, koska sitä rahaa mä en tavallaan kuitenkaan voisi käyttää mihinkään muuhun. Mut pystynkö silleen, että mä en käytä yhtään muuten mun omaa rahaa, koska silloinhan mut säästyy aika paljon. Wow, jos en käytä rahaa, niin sitä säästyy. Hyvä Niklas! Mutta eilen maanantaina mä päätin nyt sitten, että okei, mä teen näin. Oli vähän vaikeeta, mutta päätin kuitenkin. Tänään mä kävin aamupalalla koulussa. Mä katoin. Et eikä, tuolla ne mokkapalat on. Siinä oli oikein semmonen iso pala ensimmäisenä siinä automaatissa. Et niitä on vielä, tai et niitä on nyt tossa. Ja sit mä muistin, että mähän just eilen mietin, että pystynkö mä olla sinne Portugaliin asti käyttämättä rahaa. Ja jos tää nyt heti toisena päivänä murtuu, niin sit mä oon kyllä aika nyhverä. Et ihan oikeesti niinku, nyt, et en ota. No, en ottanut. Sit se niinku, mulla teki sitä kauhea mieli, mutta en ottanut. Mutta kuitenkin, kun pohditaan, niin mä unohdin koko asian sillai about 3 minuutissa. Mut sit taas tänään menin sinne välipalalle. Sitten mä menen sinne välipalalle ja mä katon.
harvoin on enää välipaloja jäljellä niitä, mutta nyt oli vielä välipalallakin jäljellä niitä mokkapaloja. Sitten mä katon sitä, ja mä oon silleen, että no entä jos mä nyt vaan otan tosta, että eihän tää kuin 90 senttiä. Että tää nyt on vaan tämmönen pikkuraha. Mut sit mä olin just, että niin. No mut jos mä tänään otan, niin silloinhan mä tavallaan kuitenkin antaisin itselleni luvan, että on ihan ok ottaa. Että jos mä tänään otan, niin miksi mä en ottais huomenna? Joten mä nyt vielä iltapäivälläkin päätin, että mä en ota sitä. Ja taas se mielihalu katosi silleen niin kuin 2 minuutissa. Ja nyt kun mä tässä järkeilin tätä asiaa, niin mä oon nyt kestänyt 2 päivää. Ja se on ollut näin vaikeeta. No ei, mutta ehkä tää on just semmonen asia, että sen huomaa, kun on joku semmonen niinku, mitä sä teet tosi paljon, ja sit sä oot silleen, että et mun ei kyllä kantsis tehdä tätä, mut joku juttu, mitä sä teet paljon, mut sit se on niinku sen muutama päivää, kun se on silleen, että sun tekee kauheasti mieli sitä, mut toisaalta sit kun siitä pääsee yli, niin sit kun siitä tulee vaan normaalia. Et en mä nyt osta näitä herkkuja täältä ollenkaan. Et en mä osta kaupasta, enkä mä osta niitä mokkapalojakaan. Niin se on se tavallaan niinku, että sittenhän se normalisoituu. En mä ennenkään kaivannut mitenkään niinku semmoista, että mä voisin koulun jälkeen olla, että hei, otanpa tosta nyt tommosen leivoksen mukaani. Niin miksi mä sitä nytkään tarvisin? Ja mä tiedän, että tää ei vielä vaikuta nyt niinku mitenkään ihan kauhean lupaavalta, mutta kyllä mä vielä onnistun. Mä luotan nyt itteeni, ja nyt kun mä oon kertonut tämän kaikille teillekin, niin mullahan on velvollisuus suorastaan kertoa teille, että onnistuinko mä tässä. Ja nyt jos mä joudun myöntämään teille, että no itse asiassa, jos ollaan ihan tarkkoja, niin mulla kesti viikko ja sit mä murroin. Niin onhan se aika nöyrää. Nyt mä oon kertonut tämän kaikille teille, joten nyt mä aion pitää tän. No kuulkaas, tänään oli taas liikunnassa, meillä oli yleisurheilua, mikä tarkoitti, että meillä oli käytännössä juoksua. Me ei oikein ehditty muita yleisurheilujuttuja harjoitella, vaan me harjoiteltiin juoksua ja juoksutekniikkaa oikeanlaista. Ja se oli kyllä niinku, sanotaan vaikka näin, että mä vähän silleen niinku etukäteen pelkäsin tätä tuntia, mutta voi kuulkaas. Me niinku alkutunti me oltiinkin silleen, että kun me lopputunnista vedettiin niinku 60 metrillä, että miten kovat ajat me saadaan, niin se meidän opettajakin oli, että ei nyt kuluteta niinku alussa kaikkea energiaa, että vedetään silleen rauhakseen ja harjoitellaan tää tekniikkaa ja niinku lähtöä ja muuta. Niin sitten me vedettiin aluksi silleen niinku, ihan hiljakseltaan vaan semmoista, että harjoiteltiin, miten kantapäät ei saa asua kuulemma oikeanlaisessa juoksussa maahan. En ollut tätäkään tiennyt, mutta nyt tiedän, että kantapäät ei oikeanlaisessa juoksussa asu maahan. Sitten sen jälkeen me harjoiteltiin, että miten käsien täytyy mennä siinä mukana, semmoista vastapainoa antaa. Ja me harjoiteltiin tätä juoksutekniikkaa, että millainen asento pitää olla, millaisilla askelväleillä, millainen lähtö siinä. Ja sitten koitti tää aika lopputunnista. Oli ihan mukava tunti. Oli kivaa, mutta sitten koitti tää aika lopputunnista, että me mitattiin ne 60 metrin matkat. Ja siis oikeesti voi morjens, mä totesin heti ensimmäisessä juoksussa, minkä mä lähdin jonkun kanssa. Niin siis se veti vaan niin paljon kovempaa kuin minä. Sitten mä tulin sinne maalis aivan sen jäljessä. Ja mun aika oli 11 ja ehkä 51, ehkä joku, oisko ollut joku 71 tai jotain. Ja sitten mä menin uudestaan jonkun muun kanssa ja sekin parhaus musta aivan ohi. Ja sit sillä mä paransin vähän kyllä aikaa sillä juoksulla. Se oli joku 11.46 tyyliä. Ja sit mä vaan silleen kun kaikki kertoisin sitten, että paljon oli itse saanut, niin oiskohan kenelläkään alkanut 11. Että kaikilla alkoi joko 9 tai 10. Ja se oli just silleen että vielä 10.46 ja tälleen. Mut sit mä totesin, että toisaalta positiivinen asia on se, että mulla on nyt ainakin jotain mitä mä voin kehittää. Että tosi vaikea, jos sä juokset silleen reilu 9 sekuntia 60 metriä. Niin nyt mä tänään ymmärsin, että siinä nyt on tosi vaikea parantaa. Mut mun on aika paljon helpompi vielä siitä mun ajasta parantaa.
Ja nyt kun mä vähän niin kuin sille annoin itselleni armoa ja pohdiskelin, että toisaalta mä en ikinä ollut juossut niin kuin meille tänään opetettiin. Se oli jotenkin tuntui, että se meni aika tahmeesti. Toki mä muistan, että se myös viime vuonna, kun me koulussa juostiin 60 metriä, niin se taisi olla kyllä aika samoja aikoja. Mut hei, niin kuin mä sanoin, niin tästä on hyvä lähteä kehittymään. Toinen kans, minkä mä kuulin, että meidän koulussa on aina tämmönen 2 tonnin juoksu. Eli siis kaikki oppilaat vetää sekä syksyllä että keväällä 2 kilometriä juoksua. Ja kokeillaan aina parantaa sitä omaa aikaa tavallaan, että kun nyt ollaan kuitenkin yläkoulussa 3 vuotta, niin 6 kertaa yhteensä juostaa se. Ja aina yritetään silleen vähän parantaa sitä edellistä omaa aikaa. Ja tässä mä totesin, että voi vitsi kuin kiva hei. Vaikka toisaalta mä veikkaan, että tommosessa mulla se, mä vaan kerta kaikkiaan saa sitä mun vauhtia kauhean kovaksi. Mut sit mä mietin, että toisaalta tolleen kun me juostaan tommonen matka kuin vaikka 2000 metriä, 2000 kilometriä olisi kyllä aika ekstriimi. Mut kun me juostaan se 2000 metriä, niin eihän sitä täysiä voi vetää. Niin se on kuitenkin semmonen, vähän vähemmän semmonen spurttityylinen, että 2000 metriä, niin siis joo, eihän se nyt mitään semmoista pikkuhölköttelyä ole, mitä siinä täytyy kulkea tavallaan omaa vauhtiin nähden. Mutta toisaalta, kun ei siinä me vedetä silleen koko ajan ihan 1100. Ja yksi päivä, kun me käytiin siis kävelemässä siinä missä me tullaan juoksemaan se, niin me käytiin siinä kävelemässä ja se oli meillä ihan vaan siis tämmönen tunti nyt, että no, että kävelläänpäs nyt tässä. Niin eihän siitä, kun mä mietin 2 kierrosta, semmoista, se oli kilometrirata, niin siis eihän se nyt ollutkaan mitenkään mahdottomasti, kun mä aluksi jotenkin kuuntelin, just kun meidän opettaja jotain puhui, että jos joku nyt teistä vaikka vetää sen 10 minuuttia, sit mietin, että 10 minuuttia, 2 kilometriä, että eihän se ole mahdollista. Mut sit mä kyllä siis tajusin, että tosiaan, että kyllähän vaikka se matka, mitä mä kävelen sinne mun lähipysäkille, ennen se oli mun lähikoulu ja mä välillä kävelin sinne, niin se on 3,5 kilsaa, että siis tosiaan 2 kilsaahan, niin eihän se ole mikään semmonen maailman pisin matka nyt kuitenkaan. No niin, tässä oli nyt vielä vähän tämmönen uusi yläkouluteemainen jakso. Suuret kiitokset, kun kuuntelit tämän. Sä löydät Uranuksen Spotifysta nimellä Uranus ja YouTubesta sekä Instagramista nimellä Uranuspodi. Ensi viikolla perjantaina kello 13.00 tulee uusi jakso. Tilatkaa ihmeessä, jos haluatte tämän kanavan. Mutta nyt mä sanon 2 sanaa. Moi moi!